Moikka! Mä oon Aija ja tää on mun Follow a Farmer -esittelyjakso. Tällä kasvukaudella mä näytän, mitä kaikkea meidän tilalla tapahtuu. Hypätkäähän kyytiin! Elikkä mä oon Kalekin Aija ja mä viljelen Rantalan tilaa täällä Pornasissa ja viljelyksessä meillä on tällä hetkellä 250 hehtaaria ja meillä on tavoitteena, että olisi myllyvehnää ja suurimokauraa ja mallasohraa ja sitten on öljykasvia, rypsiä ja rapsia aina tilanteen mukaan ja välillä on härkäpapukin sitten mukana viljelykierrossa. Kasvinviljelyn ohella niin tehdään koneurakointia, että meillä on tienhoitoa 3 koneen voimin talvisin ja sitten kaivinkone löytyy tilalta ja sitäkin tehdään ja sen lisäksi myös polttopuun myyntiä on tässä harrastettu, tai en mä tiedä onko se nyt enää harrastus, kun sitä menee aika paljon tälläkin alueella kaupaksi, mutta kiirettä kyllä pitää niin kuin vuoden jokaisena aikana, että työttömänä ei tarvi olla kasvukauden ulkopuolellakaan. Meillähän on sillä, että sukutila ja isäukon suku on ollut 1600-luvusta asti täällä Laukkoskella ja isän isä on aloittanut viljelyn siinä isän paikassa tällä hetkellä vuonna 50 ja isä on samana vuonna syntynyt. Että tällä hetkellä tilan viljelypinta-ala on pitkälle yli 20-kertainen siitä, missä isä aloitti ja omakin pinta-ala on yli 10-kertainen siihen nähden. Pienestä pitäen on aina kaikissa koneissa reuhkattu mukana, niin siinä se kipinä sitten on syttynyt ja vuodesta 2010 asti mä oon ollut täyspäiväisesti tilan hommissa mukana ja silloin aloitin isän tilalla ja nyt meillä on maatalousyhtymä. No, meillä on käytössä aika pitkälti kevennetty muokkaus, riippuu aina kelistä. Et jos on huono syksy, on märkää, niin sitten jätetään aika paljon sängelle, et ei mennä turhaa survomaan sinne pellolle koneella, jos ei ole pakko. Ja sitten jos on parempaa ilmaa, niin sitten syksyllä muokataan lautasmuokkaimella tai kultivaattorilla. Ja toisinaan myös kynnetään, mutta se kyntäminen on kyllä jäänyt aika vähäiseksi. Ja keväällä sitten Topline Superilla tehdään kylvöpohjat ja Rapidilla vedetään siemenet perään. Että kun se Rapidi ei ihan semmoinen suora kylvökone täällä Savimaalla ole, niin se vaatii sen muokkauksen ja se on todettu meillä niin kuin hyväksi. Että meillä on käytetty lautasmuokkaintakin kevätmuokkauksessa, mutta se ei oikein ollut semmoinen hyvä juttu, että toi Topline tekee tosi nätin sen kylvöpohjan. Siis saveahan meillä nyt on niinku 99% melkein kaikki pellot, että hiuesaveja, hietasaveja, aitosaveja, kaikkea löytyy. Sehän on tosi tarkka keväällä siitä, että koska sinne kylvetään ja milloin tehdään toimenpiteet. Et liian märkää ei pidä mennä ronkkimaan ja sit jos se pääsee liian kuivaksi, niin siinä on jo menetetty aika paljon. Et kyllä se vaatii semmoista vähän niin kuin tarkkailua onnistuakseen, mutta se kyllä antaa satoa se savimaa sitten, kun kaikki tähdet osuu kohdalleen niin sanotusti. Ja perusjutut pitää olla kunnossa, niin kyllä sitä satoa sitten tulee lisää ja pystyy sitä satotasoa nostamaan pienillä toimenpiteillä. Suuria satoja, mutta kustannustehokkaasti sillä lailla, että toimenpiteitä tehdään harkiten eikä sillä lailla, että jos joku sanoo, että tähän aikaan teet tämä ja tämä ja tämä, niin ei. Että kyllä me aika paljon tai tosi paljon tarkkaillaan kasvustoja, että se on semmoinen tosi tärkeä juttu meillä ja ajetaan sitten aineita tarpeen mukaan ja sään mukaan, että jos on stressiä tai jotain, niin sitten käytetään hellävaraisempaa ainetta ja että ne kasvinsuojelusuunnitelmat elää tosi paljon. Niin kuin nyt viime vuosina on elänytkin, kun on ollut niin haasteelliset nämä sääolosuhteet. No kyllähän ne aina kustannuksen nousu pistää mietityttämään, että mitä siellä pellolla tekee ja mikä on kannattavaa ja mistä sitten pitää tinkiä. Nyt ostettiin uusi lannoitteen levitin justiin, että saataisiin jaettua lannoitusta. Keväällä pistetään vähän paukkuja ja sitten jos se alkaa näyttää se keli semmoiselta, että ei kannata pistää lisää, niin ei laiteta, että se on niin kallista lystiä jo laittaa sitten apulantaa ihan hirveitä määriä, kun meilläkin kumminkin satotasokorjaukset on täysillä käytössä ja kaikki, että kyllä sitä satoa haetaan sieltä pellosta. Tilanpidossa on mulle tärkeintä, että tila on elinvoimainen ja siinä pystyy sitten itsensä ja puolisonsa elättämään jatkossa, niin sillä mennään. Mutta kyllä se, että näkee sen
kädenjäljen ja se on hirmu hienoa sitten kun huomaa onnistuneensa ja tulee sitä satoa. Ja sitten se justiin, että pääsee tarkkailemaan miten se kasvustot kasvukauden aikana kehittyy ja se on varmaan niin kuin kliseisesti ja voi sanoa, että luonnon kanssa on sillä lailla mukava pelata, vaikka välillähän se ketuttaa armottomasti, kun kaikki näyttää hyvältä ja sitten tuleekin joku hirveä kuivuus tai sade ja kaikki sitten meneekin siinä. Mutta se varmaan on se suola tässä hommassa. Moi! Terve! Hei, ihan mahtavaa, että lähdit mukaan tähän Flow Farmerin tokalle tuotantokaudelle. Joo, ihan mukava olla mukana tässä hommassa ja mielenkiintoinen projekti tulossa. No ihan varmasti. Sulla oli jossain syysvehnää kylvässä, eiks vaan? Joo, kyllä on talvehtimassa toivottavasti. Lähdetään kattoo. No mennään kattoo mitä näyttää. Joo, Aijalla oli siellä hyvännäköiset syysvehnät. Ainakin nyt näyttää lupaavalta, että talvehtiminen on onnistunut. Että kaiken kaikkiaan sitä oli semmoinen 20 hehtaaria nyt sitten kylvössä. Ja keväällä katsotaan sitten rikkapaineen mukaan, että mitä aineita sinne ruiskutetaan. Joo, kyllähän ne syysviljat tällä hetkellä vielä ihan hyviltä näytti. Että varastossa on jonkun verran aineita, mutta täytyy sitten vielä tarkennella BASFin agronomin kanssa, että mitä lääkitystä sinne kasvustolle sitten keväällä annetaan. Tässä oli tämänkertainen Follow Farmer-jakso. Seuraavassa jaksossa päästään varmastikin jo valmistelemaan kylvöjä. Kannattaa ottaa BASFin somekanavat seurantaan ja pääset seuraamaan, mitä me farmerit puuhaillaan. Nähdään ensi jaksossa.